Tässä on museomontage siitä, kun mä ja mun kaveri käytiin museossa. Pantiin klippi. Okei, tässä mä kaadun, kun mä oon museon pihassa. Mut se ei sattunut. Tässä on vähän kiviä ja kaikkea siistiä. Tämmöstä kaikkea. Sieltä löytyy. Tilatkaa mun kanava. Se on täysin ilmasta. Siinä on vähän rautamiekkaa, Minecraftin rautamiekkaa. Semmoista tekstiä ja kaikkea tämmöstä. Joo. Sitten siinä on vähän kaulapantaa ja crossbowia ja kaikkea tämmöstä. Siinä on vähän tekohedelmiä, kaikkea saksia ja kaikki ihmekassajuttuja ja kaikkea tällaista. Seppo. Siellä oli Seppo. Joo, ja siellä on semmonen ihme hommia. Sitten siinä on suomivoita. Suomivoita, W-suomivoi. Joo. Sitten tässä on piu-piu-pyssy. Joo, sitten siellä on mammutti. Sillä on hieno kädessä. Ja sarvet. Siinä on susi. Susi. Sitten karhu. Sitten tommonen elämä, nyt muistan ton nimeä ihan heti. Valitettavasti siellä on ilves. Ne on inhottavia, mutta söpöjä. Hirvikettu. Siihen mä koitan koskea, mutta en mä uskalla, mutta sit mä kosken. Ei se olekaan oikein. Sitten siellä on vähän kaikkea. Tommonen teksti taas. 2 kilon siika, 2 kilon siika. Nouspa. Tommonen heijastusjuttu. Sitten vähän siipiä. Kaikkea tämmöstä. Tommonen iso juttu. Tommonen hirvi. Tommonen iso kala. Tosi iso kala. Pikkusöpökali. Haukikali. Sitten on tämmönen ihme saunatuva. Mikä onkaan tämmönen tuba. Sitten teleportetaan tänne. Sitten siinä on vessa, joka näyttää ihan jollekin oudolle asialle, mutta siellä onkin vessa. Sitten siinä on semmoinen ohjelma, jota me katsottiin yli 3 tuntia, rankutettiin, että lähdetään johonkin toiseen paikkaan. Se oli vähän tylsää. Siinä kerättiin viljaa ja tyypät hiihti ja oli ukkossa ja kaikkea tämmöistä eläimiä. Tämmönen semi-tylsä, mutta ihan kiinnostava. En mä nyt tiedä mitä siitä sanois. Tossa on jotkut tyypet, mitkä laskee mäkeä. Sitten peukku. Siinä on taikova Seppo. Se on tosi kiva. Sitten täällä on tämmönen onnipyörä. Vanha aikaa uskottiin, että tämmösiä ennen uskottiin. Siellä sanottiin silleen, mä nyt juhlin sitä, että mä eksyn metsään, koska mä oon aina halunnut eksyä metsään. Jee. Sitten tossa on pöllö, jolla on isot siivet ja se kätistelee ja mätistelee. Sitten siinä on tommonen pyörä, mikä ei sittenkään pyörinyt, vaikka se ei edes näytä sille sitten. Mikä tää on? Mitä?